Näin otat valokuvan peltolohkolta vipumobiilin avulla. Avaa vipumobiili. Tarvitset vipumobiilin käyttöön maatilan asiointioikeudet. Jos oikeuksia ei vielä ole, pyydä maatilan ensisijaista viljelijää valtuuttamaan sinut vipupalvelussa. Anna lupa kameran käyttöön. Anna sovellukselle lupa käyttää kameraa. Nyt voit tunnistautua mobiilivarmenteella tai pankkitunnuksillasi. Avaa kuvat-valikko. Valitse sovelluksen etusivun oikeasta alareunasta kuvat-valikko. Paina sen jälkeen ota kuva -painiketta. Kalibroi kompassi. Jos sovellus pyytää sinua kalibroimaan puhelimen kompassin, tee kuvan mukaista kahdeksikon muotoista liikettä, kunnes kalibrointi on valmis. Näin sovellus varmistaa, että puhelimen paikannus toimii oikein. Ota nyt kuva lohkosta. Voit tallentaa kuvan tai hylätä sen. Kuva tallentuu sekä vipumobiilin palvelimelle että puhelimesi galleriaan. Voit antaa kuvalle tarvittaessa myös lisätietoja.